Tässä videossa on paljon parempi laatu kuin viime videossa. Ja siis en ollut laittanut ikkunoita kiinni, niin ne näkyy tosta näytöltä. Ei muuta kuin mennään video pariin. Tässä videossa muuten pelataan Farming Simulatorsia. Pitää ostaa ja ostaa se nyt. Nyt meillä on koti. Ostetaan kaar. Mikä ostettaisiin? Ostetaan tämmönen pakettiauto. Tää nytten. Ostimme nytten auton. Maksoi 71. Ja tällä me nyt lähdetään sinne meidän paikkoon. Miten mä saan? Eikö niin, jos pitää panna tuonne niitä, joo. Nyt on kalakotkoteita varmaan täällä pihalla. No niin. Täällä on kanoja. Seuraavaksi... Ai että on makiat maisemat kuule. Tunnen tänne lehmiä. Lehmiä täytyy stoppi. Onko mitä täältä? Joo, tää tosta niin. Aika semmoista. Otanpa tästä. Tommonen lehmä ja tommonen ja tommonen ja muuta vaikka ton verran ja näitä ihmissarvipäitä ei tarvitse ollenkaan. Joo, lehmät tossa ostin ja kattelin vähän niitä paikkoja mitä tuolla on ja nyt ostaa tämmönen tästä ei karvakot. Tää on ihan massiivinen. Tämmönen juttu näin tehdään. Otetaan tämä pelto. Joo. Tämä pelto. Niin se oli varmaan jo oikein päin. Näin. Näin päin. Laitetaan. Meidän pitää ostaa moottorisaha tai ponsse tai joku tämä. Ostaa moottorisaha. Joo, täältä. Moottorisaha. Husqvarna. Joo, tää on tästä ensimmäinen puu.
Jaha.